Sano se uudestaan. Kun siis se video katkesi jostain syystä. Siis jotkut ihmettelee, miksei äsken video oli lyhyt. Tästä tulee ihan koko aika tai ongelma, että se lopettaa tämän videon. Mutta mä tuun. Niin, ja muuten, kertokaa kommenteissa, kuka mä oon. Mä oon tehnyt videoita ja mä avustan vähän häntä, joten kyllä hänkin oppii vielä joskus. Olen hyvä tubettaja. Mä oon vähän hyvä. Mulla on jotain varmaan mulla on 6 tilaajaa ja ne kaikki on mun kavereita. Kaikki, ketkä katsoo tämän videon, tykkääkää sitä peukkua. Ja tilatkaa! Mä yleensä sanon lopussa vaan ton, että tilatkaa kanava ja tykätkää ja tilatkaa kanava. Ja englanniksi välillä sanon, että like and subscribe. Like and subscribe. Mä kerran sanoin myös mun yhdellä videolle, että like and subscribe. No niin, se on hauskaa puhua. Välillä enku, välillä Ukrainaa myös. Joo. Mä painan täällä ekana. Mä miettisin, että mä aion tehdä joskus mun kanavasta. Mä mietin, että mä voisin tehdä sit joskus sen monipuolisen. Et mä teen niin videot, mut sit mä vielä editoin ne toiseksi kieleksi. Siihen vielä. Niin että moni ymmärtää. Jotain ukrainaksi, venäjäksi, ruotsiksi, englanniksi ja eka on aina suomeksi. Ja joitain muitakin kieliä välillä. Ehkä joskus italiaksi ja ranskaksi. Tästä sä kutsut mut nytten. Oota, mä käyn spinnaan yhden viili. Ehkä. Niin. Mitä se saa? Laittakaa kommentteihin. Tässä on tää Spooky Wheel. Mä spinnaan sitä. Jos mä saisin... No, mä sain melkein ton vitsi eeppisen. Vitsi toi kriivi. No, jatketaan varmaan. En pitää lopettaa ja jatketaan taas jossain vaiheessa. Ok. Varmaan vähän pelaa tästä Smurf-eventtiä. Okei, moikka. Ei tarvikaan. Läppä. Mä tiedän. Ota siitä. Ota kun ei ite siitä, että mä en oikeesti uskonut sua. Niin, varmaan. Ota siitä, että mä en oikeesti uskonut sua. Ja oikeesti en uskonut. Mä meinasin uskoa, mutta en mä uskonut. Mä saatan voittaa tän. Like and subscribe. No. Yes, tuli 100 draw. Voiko? Mulla on mahkus. No mä teen aika yhdessä tällaisia erilaisia videoita. Sen takia että Me kaikki... koko aikaa, että me pelataan nyt taas Stumble Guystia vaan. Niin ja sitten me taas pelataan niin Brawl Starsia, kun mä teen melkein aina jotain vitsi Brawl Stars videoita. Ja mä voitin. Revi siitä, Kyrilä. Koitapa nyt vähän koittaa voittaa mua. Laita Blogdash Endless, niin näytetään. No sun katsojille nyt V-tunte. Joo, ehkä pitäis varmaan näyttää. Mut hetkinen! Ota. Mistä on muka Smurfiviili? Eiku onks ne täällä? Miten nää freeze-tiketit tekee? Mitä noi tiketit on?
Tiedätkö sä, mitä noi tiketit on? Mihin ne niinku käy? Ai noi Smurfin kasvot. Eikö siis kun nää... kun tuo menee kauppaan, niin se on ne free tiketit. Ai nää Smurfin näköiset, noi naamat. Ei ne, kun Smurf... Joku Smurf-tiket tai jotain tikettejä tai niin. Smurf Token Wheel. Niin. No niin, nyt oikees pitää lopettaa. Nyt oikees pitää. Mulla loppuu akku ihan kohta. Ok. Jatketaan taas. Ok. Bye bye. Bye bye. Äkkiä kertoko sen, mä oikeesti uskoin sitä. Vai vaan pränkkää sitä. No, vois päättää tätä Smurfi-eventtiä. Tämä on kiinnostavan näköinen. Siis mitä? Ok. Minä en siis yhtään tiedä, mitä tossa tapahtuu. Mutta varmaan tiedätte vähän enemmän. Muutenkin tästä pelistä. Ne tiketit käy. Mä en tiedä yhtään. Ok. No. Ois se vähän kiva voittaa vähän. Gemei. Moi just eikö? Moi niitä aika paljon. Tää on niinku mun YouTube-kautta ja sit toi toinen. Tää on sitten mun käyttö mun isoven kautta. Mut siis. Tää mien mä tätä teen. Se on niinku 2 kättä ja mulla on niinku 1 kättä ja 1 ja mun sisko on kans 2. Mulla on niinku 1. Tää oikeastaan mun 0. Koska oikeesti ne kaikki oipua oikeesti mun iskän. Ja jotkut ihmettelee, miksi mun ääni on tällainen. Se johtuu siitä, koska netti, jos jotkut on huomannut, että se kääntää sun ääntä sellaiseksi vähän erilaiseksi, niin muu se kääntää sitä ihan joka kerta. Eli ääni on joissain videossa ja kuuluu ihan oudolta. Mä itekin katon mun videoita, niin mä tajun se itekin. Siis kuinka ärsyttävää. No. Mä yritin jotain juttaria. Näissä on mikä pro tässä pelissä. Eli mä sain vaan 5 niitä.
Mm. Mm, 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 mm. Ottaako se näin pitkään? No ei ota pitkään. Tässä olisi niinku näin pikasti. Se olisi mun skinejä. Mun tanssit. Noi. Noi. Mutta Mutta musta tulee tosta pelissä ihan koko aika parempi. Miten niitä? Mm. Mm. Mm, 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 mm. Se voisi olla tässä. Tää on tylsä vedellä, joo kaikki tietää. Tässä on mun friendien nimet. Tossa on mun yksi käte. Niin tossa mun, tää käteen voi ihan jää tästä. Tää on yksi mun käyttöistä, tää on yksi mun käyttöistä, tää on yksi mun käyttöistä. Mulla on yksi käteen myös jäätis. Tossa on Selma. Ja nimi on Selma. Te yrittäkää arvata, kuka se on YouTube-täytö. Yrittäkää arvata, kuka se on. Se voisi olla tässä tämä video. Ja mikä?